No niin, nyt on tämmöinen sytytyspuolan ja sytytysturpan testauskytkentä. Eli tässä on sytytyspuola ja sitten tulppana, sytytysturpana toimii tämä rautalanka tässä. Ja se kipinäväli on tuolla. Eli aina kun kipinä tulee tai syttyy, siinä kulkee virta tässä rautalangassa ja se indusoi sähköä sitten tuohon alumiinifolioon, joka on kierretty tähän sytytyspuolan ympärille, tähän lähöympärille. Ja se sitten vahvistetaan noille kolmelle ledille, eli mitä voimakkaampi kipinä on, niin sitä enemmän ledejä syttyy, eli punainen on kaikista heikoja, ja sitten vihreät on sitten tämä voimakkaampi se kipinä. Ja sitten vaikka kipinä ei synny, niin sitten tuolla on vielä yksi ledi, se kertoo, että se puola toimii, eli se tulee sitten niin kuin sähkökentän avulla tuosta samasta alumiinifoliosta. No niin, tuo ilmavälitys sytytystulpassa eli rautalangassa aika iso, eli kipinä ei synny, mutta suuria niitä käytössä rautalangassa kuitenkin. Ja täältä laita virtaa puolalle, niin pitäisi syttyä tuo yksittäinen ledi, mutta no kolme. Pitäisi pysyä sammuksissa, koska kipinää ei synny, mutta jännite käy. Eli puola niin toimisi, mutta no kolme ei puhu mitään tuossa. Eli magneettikenttää ei synny, kun kipinääkään ei kule. No niin, tuo on näköjään irtos, niin korjataanpa. Nyt se on korjattu, eli nyt tuolla syttyy pikkuinen kipinä. Elikkä punainen ja viheriä syttyy, niin sähkökenttä tulee tuosta puolesta, eli siellä käy jännite ja punainen kertoo sitten siitä, että siellä käy myös kipinä. Aika karvallakin viritystä, se ei ole mitään ohjelmaa, pelkkä vahvistin ja sitten hyödynnetään tuota folioa magneettia sähkökentän avulla. Tämmöinen sitten nyt tuli testikytkentä.